Moro, mä oon Joni Mitokselta ja tänään puhutaan teipeistä. Miksi ja mihin teippejä käytetään ja millaisia erilaisia teippejä ylipäätään on. Teippejä käytetään väliaikaiseen kiinnittämiseen tai asioiden yhteenliittämiseen tai tiivistämiseen. Esimerkiksi rakennustyömailla suojausmateriaalia. Kiinnitetään toisiin suojausmateriaaleihin tai muihin pintoihin. Seuraavaksi käydään läpi muutama asia teippien valinnasta. Yksi. Mitä ja mihin teipataan? Eli riippuen siitä, kuinka huokoinen materiaali on kyseessä, niin se vaikuttaa siihen, että, että minkälainen se liiman tartunta täytyy olla. Huokoinen materiaali, kuten vaikka pahvi, Vaatii erilaisen teipin kuin vaikka kiinteämpi, sileämpi materiaali kuin vaikka metalli. Ja sitten vielä huomioidaan, että sille pahville täytyy olla hieman tarraavampi liima. Siinä on jykevämpi tartunta-aine. Kaksi. Kuinka kauan se teippi on paikallaan siinä liimattavassa kohteessa? Eli kun se teippi liimataan siihen kiinni, ja sen tulee vielä lähteä pois siitä ilman liimajäämiä. Tämä huomioidaan tässä, minkälaista teippiä valitaan. Suojausteippi ja maalaren teippi on sellaisia, että niiden tartunta on päiviä kautta maksimillaan pari viikkoa, mitä niitä voidaan pitää suojattavassa pinnassa. Näistä teipeistä ei yleensä jää liimajäämiä, kun huomioidaan niiden käyttöaika ja käyttökohde kautta pinta, joihin niitä kiinnitetään. Jos teippipaketin kyljessä lukee MAX 14 vuorokautta, niin älä käytä sitä silloin sen pidempään liimattavassa tai suojattavassa pinnassa, koska muuten liimajäänteet jää siihen pintaan kiinni. Toisessa ääripäässä on höyryn sulkuteippi, ilmastointiteippi, tuulensuojateippi. Eli näissä on hyvinkin vahva liima, ja ne on niin kuin suunniteltu siihen, että ne on hyvinkin pitkään, vuosia, jopa vuosi-kymmeniä paikallaan. Kolmanneksi, käytetäänkö teippiä ulkona tai suorassa auringonpaisteessa? Ulkona käytettävässä teipissä on erittäin tärkeää, lähes välttämätöntä, että siinä teipissä on UV-suojaus. Muuten on riskinä se, että teipin tartuntaaine palaa siihen pintaan kiinni. Ja silloin sitä liimajäämiä on hyvin hankala saada irti vahingoittamatta sitä pintaa. Kannattaa muistaa, että myös sisätiloissa kannattaa huomioida se auringon vaikutus. Jos aurinko pääsee pahtamaan ikkunasta suoraan siihen teippiin, niin siinä on myös hyvä huomioida UV-suojaus. Seuraavaksi mä kerron vähän tarkemmin erilaisista teipeistä. Pakkausteippi. Pakkausteippejä käytetään yleensä pahvilaatikoiden sulkemiseen. Ja niistä löytyy sekä äänellisiä että äänettömiä versioita. Eli siis minkälainen ääni siitä teipistä kuuluu, kun se vedetään auki. Tässä on äänellinen pakkausteippi. Ja sitten seuraavaksi Äänetön pakkausteippi. Jos pakkausteippejä tarvitsee käyttää kylmissä tiloissa, pakkasessa, näihin löytyy sellaisia versioita, että se liima kestää ja pitää pakkasessa. Eli tällaisia eroja löytyy pakkausteipissä. Rakennustyömailla ja yleisesti suojaamisessa ehkä eniten käytetty teippi on oranssi suojausteippi. Ja tästä käytetäänkin nimitystä oranssiteippi. Tästä löytyy monenlaisia eri versioita. Ja mitä eroja näissä on, katkeavuus, venyvyys. Eli huomioi se, että minkälaisen teipin siihen kyseiseenkin työvaiheeseen tarvitset. Huomiona esimerkiksi se, että saako teippi venyä vai onko sen oltava venymätön oranssi teippi. Höyrynsulkuteippi käydetään tiivistämiseen, siis höyryn sulkujen tiivistämiseen. Tässä monenlaisia versioita. Yleisin väri tässä on vihreä. Ja muista tässä käyttää normittäyttävää teippiä. Ilmastointiteippi, IV-teippi, kangasteippi. Tässä yleensä väri on harmaa tai musta, ja tätä käytetään ilmastointiasennuksessa. Tämä teippi kestää monia säävaihteluita. Tässä on hyvä katkeavuus ja erittäin hyvä liima. Sitten meillä on tuulensuojateippi. Eli tuulensuojateippiä käytetään tuulensuojien tiivistämiseen, oviaukkojen, ikkunaukkojen tiivistämiseen. Leveä teippi. Tässä on erittäin kova liima. Ja tätä teippiä ei kannata laittaa mihinkään sellaiseen, mihin sitä ei saisi laittaa, koska se ei lähde enää irti. No, jokaiselle tuttu teippi, maalarin teippi. Ja tässä on normaali teippiä ja tässä on UV-sojattua maalarin teippiä. Ja UV-sojattu maalarin teippi on yleensä joko sinistä, oranssia, riippuen vähän valmistajasta. Ja tämä on siis tehty ulkokäyttöön, kestää pidempään auringonpaahteessa, jättämättä niitä liimajäämiä sinne suojattamaan pintaan. No, teippejä löytyy myös muuhunkin kuin kiinnittämiseen tai tiivistämiseen. Tässä esimerkkinä on liukueste-teippi. Liukueste löytyy erilaisia yhdellä värillä tai tällaisella huomioväreillä varustettuja versioita esimerkiksi portaisiin lavojen alle, mikä ei saa liukua. Ja idea tässä on, että teipin pinta on hyvinkin pitävä. Ja että liukastuisi portaissa, käytä liukuisia teippiä. Varoitusteipit, varoitusnauhat. Tässä on esimerkkinä mitoksen lokolla tehty varoitusnauha. Tämän saa tehtyä vaikka omalla nimellä, firman nimellä. Esimerkiksi työmaan eristäminen, asbestisäkkien merkkaaminen. taa siihen erittäin toimiva versio. Hei, kun tarvit apua siihen teipin valintaan, ota yhteyttä. Valitaan yhdessä sinulle käyttötarkoitukseen sopivin teippi. Klikkaa tosta meidän kanava seurantaan. Ota yhteyttä, me autetaan sinua. Palataan. Moro!